Puhutaan tänään pyörän omatoimihuollosta. Mitä kaikkea sudenkuoppia siinä tulee vastaan? Tämmöisiä helppoja mokia, millä voikin sitten pahentaa asiaa. Morjesta. Pyörän omatoimihuolto on toivottava asia. Mäkin yritän näillä videoilla rohkaista ihmisiä siihen, että vaikka ei niin varsinaisia korjauksia haluaisi itse tehdäkään, niin kuulostelemaan ja seuraamaan sitä pyöränsä on kuitenkin rahanarvoinen laite, että kun siellä jotain ongelmaa alkaa tulla, niin sä huomaisit sen ajoissa ja tehdä sen päätöksen, että teenkö mä tämän itse vai vienkö huoltoon, mutta joka tapauksessa, että siihen puututaan ajoissa ennen kuin se käy kalliimmaksi. Ja ehkä se yleisin probleema onkin juuri se, että ei tehdä yhtään mitään. Laiminlyödään se pyörän huolto kokonaan tai ylipäätään koko asian ajatteleminen. Mennään vaan niin kauan, kun se pyörä kulkee. Tyypillinen tämmöinen laiminlyönnin kohde on rengaspaineet. Ei seurata ollenkaan, minkä näköisiä paineita siellä renkaissa on, joka tietysti vaikuttaa siihen pyörän ajomenaisuuksiin ja on raskaampi polkea, kun todennäköisesti ne on tyhjemmät kuin mitä pitäisi ne renkaat. Mutta se voi johtaa ihan käytännön ongelmiin, kun tuleekin rengasrikko, koska se rengas on löysä, se löy johonkin katokiveykseen paljon helpommin, terävään montuun, asfaltissa tai niin edespäin. Ja sitten onkin vähän päivän suunnitelmat menee uusiksi. Toinen tämmöinen laiminlyönnin kohde on jarrut, jarrupalat, niiden kulutuspinta. Oli sulla sitten vannejarru tai levyjarru, niin kummassakin siellä jarrupalassa on tietty määrä sitä kuluvaa ainetta. Ja sitten kun se häipyy, niin sitten onkin vähän jo myöhäistä vaihtaa sitä jarrupalaa, koska silloin pääsee jo metalleja vasten ja voi tulla pahakin jälkeen. Vannejarrussa voi mennä koko kiekko uusiksi. Ja levyjarrussa tietysti vähintäänkin se jarrulevy, ja se voi olla jopa vaarallinen tietysti, kun pyörätä häviää jarrut. Eli jarrupalojen kulumisen seuranta, siinä on seuraava skarpattava asia. Kolmas tämmöinen tyypillinen laiminlyöntiprobleema liittyy voimansiirtoon, eli ei puhdisteta ja voidella sitä voimansiirtoa, jolloin se kuluu itse edestään niin sanotusti. Vaihteiden toiminta voi taakkuilla tai olla ylipäätään semmoista epämääräistä ihan vaan sen puhtaanapidon puutteen takia. Voi se johtaa nyt pahimmassa tapauksessa johonkin vaaratilanteeseenkin, jos vaikka ketju katkee, jos se päästetään niin kuin liian kuluneena, tai hyppää ylite rattaalta, kun on voimapelissä ja sä kaadut sen takia. Mutta tämä nyt on ehkä vähän kaukaa haettua. Kyllä se yleisin ongelma on vaan se, että ne kuluu liian nopsaa ja sitten se osien usein päivittäminen onkin vähän kallista puuhaa. Yksi tämmöinen, mitä ne ei tarvitse mihinkään päivittäishuolto-ohjelmaan ottaa, mutta ylipäätään edes kertavuoteen tsekata, on satulatolppa. Sitä äkkiä ajattelee, että mitä kiinteä kappale satulan ja rungon välissä, että eihän se nyt mitään huoltoa tarvitse. Ei tarvitse niin kauan kuin se on paikallaan, mutta sitten kun se pitääkin irrottaa, sä vaikka myyt sen pyörän ja tulee erikokoinen kuski, tai lainaat sitä pyörää jollekulle, tai kuljetat sitä, tarvitsee satula ottaa pois, niin sepä ei lähdekään irti. Eli satula voi hyvinkin, se satulatolppa jumiutua siihen satulaputkeen, ellei sitä välillä herättele. Ja se satulatolppa voi siis jumiutua siihen satulaputkeen niin lujaa, että sen irrottaminen voi vaurioittaa sen rungon. Että kyllä siinä on ihan tosi kyseessä. Eli kertavuoteen olisi hyvä, jos sen ottaisi pois. Voitelisi tai riippuu nyt vähän materiaaleista. Tämmöinen kitkapasta on yleensä hyvä, että se estää sen kalvaanisen parin muodostumisen ja tämmöisen hitsautumisen, mutta silti tekee sitä kitkaa sinne väliin, jotta se satulatolppa pysyy oikeassa korkeudessa. No sitten kun me skarpataan ja lähdetään sitä pyöräämme huoltamaan, niin yksi tämmöinen tyypillinen virhe, mikä nyt koskee muitakin kuin pyöriä, on se, että tämmöisiä hentoja ruuveja niin kiristetään liikaa. Voidaan niitä kiristää liian vähänkin, mutta usein sitä niin kuin halutaan varmistaa, että jos mä nyt vielä vähän kiristän, niin tuommoinen varsinkin on helposti niin kuin kevyt metalliosia ja näin ja hienot kierteet osissa, vaikka jossain ohjan kannattimessa, niin se kierre sitten meneekin rikki ja alkaa ruuvi niin sanotusti muljaamaan. Toinen tyypillinen on tosiaan se, että se jää liian löysälle, jolloin se osa alkaakin sitten ajossa varista ja helistä ja kolista ja putoaa pois, joka voi sitten olla tietysti jo vaarallinenkin, riippuu nyt sitten mistä osasta oli kyse, mutta niinkin yksinkertainen asia kuin ruuvien kiristysmomentit, niin niihin kannattaa kiinnittää huomioon. Yksi tyypillinen virhe on, että kiristetään ohjainlaakeria liikaa. Eli siinä se varsinaisesti se ruuvi ei ole ongelmissa sen kiristyksen takia, mutta siitä seuraa se, että se laakeri on liian kireellä ja rikkoutuu sen vuoksi. Mä luulen, että tähän on syynä historia, eli tämmöinen vanha kiilakannatin, niin sanottu Quillstem, niin sitähän nimenomaan kiristettiin paikalleen siitä päällä olevasta pultista. Mutta tämmöinen nykyaikainen aiharstemmi, mitä nämä useimmat nykyään on, niin sehän kiristetään vaan siihen kaulaputkeen niillä sivuissa olevilla ruuvilla ja sillä päällä olevalla
säädetään vain laakerin välys. Eli sitä ei ole tarkoituskaan kiristää hampaat irvessä. Jos sä näin teet, se laakeri hajoaa hyvinkin pian. Sitten on myöskin tämmöisiä paikkoja, missä voi kiertää väärään suuntaan, jos ei tiedä mitä on tekemässä. Vasen poljin on se tyypillisin. Eli pyörässähän vasen poljin yleensä on vasenkätisellä kierteellä, kun oikea poljin on normaalilla oikeakätisellä kierteellä. Ja jos sä lähdet sitä aukaseen sitä poljinta ja ihmettelet, että kun mikään vääntövarsi ei riitä, niin väännät todennäköisesti väärään suuntaan. On jotain muitakin paikkoja, jossain keskiössä voi olla vasenkätistä kierrettä ja näin, mutta toi vasen poljin on se tyypillisin. Myös väärillä työkalulla voi saada helposti paljon pahaa aikaan, eikä siihen tarvita muuta kuin joku pyöreäksi kulunut ruuvimeisseli. Sillä yrität jotain ruuvia aukasta, se kanta meneekin pyöreäksi ja sä et saa siihen enää sillä hyvälläkään ruuvarilla otetta. Joudutaan porailemaan pulttia pois ja tekemään kierteitä ja muita, eli se voi johtaa niin kuin isonkin ketjureaktioon. Eli vaikka ei sen paremmin pyörää huoltaskaan, niin tämmöiset perustyökalut, ruuvarit, kuusiokolot, torksiavaimet sun muut, mitä sä tarvitset muutenkin huushollissa, muutakin kuin pyörää koiratessa, niin kannattaa oikeasti hommata ihan laadukkaat. Toki niitä hyviäkin työkaluja voi käyttää tyhmästi tai väärin. Yksi tyyppiesimerkki on tämmöinen kuusiokolon missä on toinen pää vähän tämmöinen pallomainen ja toinen terävä. Niin tämä pallomainenhan on tarkoitettu siihen, että pystyt vähän vaikka vinottainkin kiertämään sitä kierrettä. Vaikka joku pullotellinen ruuvi viistoputkessa, niin on tyypillinen, että sä et välttämättä pysty kohti suoraan sitä kauhean hyvin kiertäen kuin osissa, niin sä saat tällaisen isomman kierteen pois, ja sitten vasta kun sitä voimaa tarvitaan, niin sitten vasta tällä terävällä päällä sitten, sun ei tarvitse sitä niin kuin monia kierroksia kiertää. Tämä tosiaan ei ole tarkoitettukaan, että tämän kanssa käytetään voimaa. Jos sä käytät, niin se muljahtaa se kanta. Sitten yksi moka, mitä voi niin kuin ajattelemattomuuksissaan tehdä, on se, että kun sä voitelet vaikka jotain ketjua, silloin kun se on siinä pyörässä, niin sitä voiteluainetta päätyykin jarruihin, ja se ei ole koskaan hyvä asia. Meni se sitten jarrupinnalle tai jarrupalaan tai mihin vaan, niin se tietää ongelmia. Tiedän tapauksia myös, että on tietoisesti voideltu jarruja, jotta ne ei kitisisi. Ihan tosi juttu. Mutta yleensä se on niin kuin tahatonta, varsinkin jotenkin niin kuin spraymallisten voiteluaineiden kanssa, niin se sumupilvi helposti leviää ja saastuttaa sitten ne jarrut, joka sitten kostautuu siinä jarrun pidossa, eli voi käydä jopa ihan vaaralliseksi. Levyjarruihinhan myydään jossain vississä tämmöisiä suojiakin ihan tätä varten, ettei ne saastus, mutta kyllä maalaisjärjelläkin aika pitkälle pääsee. Jarrujen tai jarrupintojen puhtaanapito kannattaa ottaa siis pyörän huoltorutiineihin ihan samalla lailla kuin joku voimasiron puhtaanapito. Mutta ehkä kuitenkin yleisin tämmöinen kotimekaanikon moka on se, että kun ne ratasvaihteiden ongelmat alkaa, vaihteet takkuaa tai ei mene kaikki vaihteet perille, niin niitä lähdetäänkin korjaamaan säätämällä rajoitinruuveja siellä vaihteessa. Rajoitinruuvithan tosiaan on tarkoitus vaan sitä ääriasentoja säätää, josta yleensä ei ole kyse, ellei se ketju lennä pois jommasta kummasta päästä pakkaa. Mutta jos se on jotain muuta, niin sitten se on se vaijerin kireys ja ylipäätään se vaijerin luistavuus. Vaijerin uusinta on yleensä se ainoa lääke siinä vaiheessa, mutta voihan se toki olla ihan säätöongelmakin, mutta ei rajoitinruuvella, vaan vaijerin kireydellä. Tässä oli meikäläisen top 10 lista kotimekaanikon tämmöisistä sudenkuopista, mutta ei kannata pelästyä. Päinvastoin kannattaa niin kuin rohkeasti vaan tehdä, tekemällä oppia ja maalaisjärjellä pääsee pitkälle. Kiitos kun katselit, nähdään taas. Moi moi! Yksi tuli vielä mieleen moka, jonka voit tehdä siis valitessasi paikkaa, missä sä teet sitä remonttia. Joku terassi on hyvä, huono esimerkki, missä usein on tämmöinen rakolaudotus, niin sieltä välistä kun joku ruuvi helahtaa, niin siinäpä sitten ollaan. Tai vaikka ihan ruohikollakin, niin kyllä sen saa aika hyvin tämmöisen pienen ruuvin tai muutterin tai prikan sinne hukattua. Että tarvitaan jo jotain magneettia avuksi, että sen sieltä löytää ja kaikki materiaalit ei ole edes magneettisia.